Moi. Häiritseekö mä? Et. Mä ollaan jo suljettu, ellei sä haluu vielä aromaterapiaa. Ei kiitti, mä taidan passata. Mä vaan haluun mennä himaan vielä. Mikäs siellä ahdistaa? Suutelin Katariinaa. Tänään. Päivällä. Ai, noin vaan. No joo. Ja nyt hävettää. Mutta en mä oo tuntenut ketään naista kohtaa aikaisemmin tällaista. No tuskin sä oot eka homo, jolle käy noin. Mitä jos Katariinalla on tunteita sua kohtaan? Tuskin. Entä jos olis? Mitä sä ajattelisit? No ainakin mä haluaisin, että meidän ystävyys säilyy. On se kyllä mahtava nainen. Kalle, Katariina kertoi mulle teidän suudelmasta. No, onko se vihanen mulle? Ei. Musta tuntuu, että se on ihastunut suhun. Moi. Oot sä yksin kotona? No Eliasta ei ole näkynyt ja Jennikin on varmaan töissä. Musta tuntuu, että mäkin lähdin varmaan lenkille. Hei, odota. Siitä suudelmasta. Mä en kadu sitä yhtään. Musta tuntuu, Katariina, että taidan olla ihastunut sun.